lohduntuojana, mutta myöskin sitten yhteiskunnallisena toimijana ja ikään kuin se, että kirkollisveroa maksamalla, niin tavallaan myös ateisti voisi olla monenlaisen tällaisen hyvän tekemisen piirissä ja mahdollistamassa monenlaista hyvän tekemistä, vaikka se tapahtuisikin sitten kirkon tekemänä tämmöisen niin kuin kolmannen sektorin kautta. Et ajattelin se nimenomaan tällaisena hyvän tekeväisyytenä, mikä ei välttämättä sitten katso sitä, että mikä se oma usko mahdollisesti on tai onko sellaista lainkaan. Ja sitten ehkä toisaalta se, että kuitenkin evankelis-luterilainen kirkko on aika vahva osa tätä meidän tapakulttuuria edelleenkin, vaikka tietenkin kirkosta paljon erotaankin ja ehkä sellainen yhteys tavallisiin ihmisiin vähän on osittain luisumassa käsistä, mutta se, että mä ajattelen, että se on kuitenkin tapakulttuuria ja se, että me joka tapauksessa se on monessa kohtaa osa meidän elämää, olit sitten ateisti tai uskossa tai jotain siltä väliltä. Kuitenkin jokainen kohtaa hautajaiset, häät, kastajaistilaisuudet, monenlaiset tämmöiset, missä se on osa sitä elämää. Ja mun mielestä siitä kirkon sanomasta ja kirkon tunnelmasta ja toisaalta siitä sellaisesta armosta, niin tavallaan siitä voi mun mielestä nauttia ja saada voimaa ja niitä tekstejä ja ajatuksia voi tulkita siitä huolimatta, että uskoko Jumalaa vai ei. Mutta mun mielestä toit siinä kolumnissa esille, mitä mä pidän Suomen suurimpana herätysliikkeenä, eli tämmöiset iloiset kirkollisveron maksajat. Elikkä, joka mun mielestä on ihan niin kuin tavallaan riittävä uskon todistus sekin, että mä maksan kirkollisveroa ja mä uskon tähän juttuun. Kyllä, se on valitettavaa, että raha ratkaisee niin monessa asiassa ja tässäkin. Mutta sähän kirjoitat myöskin uskon asioista, mutta sulla on semmoinen, että sä et ihan käytä ehkä semmoista kristillistä jargonia tai muuta niin, että sä puhut kristillisistä asioista. Niin millaista palautetta sä saat aina, kun sä kirjoitat Jeesuksesta? No tosi hyvää, kyllä. Et ihan jos niinku, on joskus huomannut, että ihan jos silleen Jeesusta silleen naamaan hieroo, niin kyllä se aina muutaman seuraajan tiputtaa. Mutta niin sellaisen kiintiön, mutta muuten kyllä tosi hyvin, mutta mä, niin kuin sanoit, niin vältän sellaista teologista kieltä tai kristillisiä termejä, jotka ei oikeastaan tarkoita ihmisille enää mitään, että mä luulen, että se johtuu siitä. Ja oikeastaan se mun jutun idea on se, että kun kristin usko antaa ihmiselle niin paljon hyvää ja mä uskon, että niiden periaatteiden mukaan eläminen antaa hyvää myös niille, jotka ei välttämättä usko vaikka Jumalaa. Mä haluan niinku sen hyvän, minkä mä oon saanut, niin mä haluan niinku antaa sen kaikille. Ja siksi mä jotenkin yritän tehdä sen niin, että kieli ei olisi niinku siinä esteenä. Miltä tämä make kuulostaa? Musta kuulostaa tosi hyvältä. Mä ajattelin niinku muusikkona prikulleen samalla lailla, että mäkin haluan puhua sillä kielellä, joka on tavallisen ihmisen kieli. Mä koen, että kirkossa helposti on se ongelma, että me ollaan aika kuppikuntaisia tietyllä tavalla, että meillä on se oma kieli ja sitten jos et sä puhu sitä kieltä, niin sä jäät vähän niin kuin ulkopuolelle. Että tää on kyllä mun missioni myös niin kuin muusikkona, että mä haluaisin tuoda kirkkoa lähemmäs ihmisiä ja myöskin itse koen sen niin kuin tärkeimmäksi asiaksi sen, että kohtaan ihmisiä. Ja ihan täysin samalta tasolta, että mulla ei ole tarve jotenkin. Enkä koekaan, että mulla olisi semmoista totuutta, mitä mä voisin jotenkin olla antamassa toiselle. Että mä haluan kohdata toisen, koska mä tiedän, että sillä toisella on valtavasti annettavaa mulle. Ja sitten mä haluaisin myöskin, ehkä mahdollisesti, jos mulla on jotain annettavaa, niin sitten antaa myöskin ehkä jotain toiselle. Että semmoinen vastavuoroisuus. Silloin kun Make on mulle esitelty ensimmäistä kertaa, niin sanottiin, että kun Make istuu nojatuoliin, niin istuu etiopialainen kylä siinä mukana, koska sä oot ollut siis lähetyslapsena. Eli sun vanhemmat on ollut lähetystyössä Etiopiassa ja sä oot lapsena asunut siellä mukana. Niin tuossa mitä puhuit kohtaamisesta ja muusta, niin mitä sä nykyään ajattelet kristillisestä lähetystyöstä, että viedään evankeliumia sanomaan Jeesuksesta eteenpäin? Onko se semmoista hierotaan Jeesuksella naamalla vai miten sä sanoit? Vai onko se sitä kohtaamista vai mitä se on? No siis mun täytyy ensinnäkin sanoa, että mä oon ollut vaan pari vuotta lapsuudestani siellä. Mä synnyin siellä ja sitten
kun mä olin 5-vuotias, me palattiin sinne ja sitten mä tulin kuitenkin kouluun Suomeen taas, että se 5-7-vuotis pätkä, että se on niin lyhyt pätkä, että tietyllä tavalla en mä ole mikään asiantuntija siinä mielessä. Mutta toki vanhempieni työtä sitten on seurannut niin kuin senkin jälkeen niin kuin suurella mielenkiinnolla. Niin, mun täytyy sanoa, että iän myötä yhä enemmän on ruvennut arvostamaan sitä, että miten rohkean valinnan omat vanhempani teki. Että he lähti 20-vuotiaana, vähän yli 20-vuotiaana maahan, josta he ei käytännössä tiennyt mitään. Ja semmoiseen paikkaan, jota tietyllä tavalla, joka niin kuin suomalaisen näkökulmasta tuntuu niin kuin todella jotenkin syrjäiseltä ja niin kuin, joku semmoinen hyvin, hyvin vieras paikka. Että jo se niin kuin rohkeus sinne, että uskaltaa lähteä. Ja sitten mä en ole kyllä ikinä kokenut, että lähetystyö olisi, niin kuin, tai mä ainakin vierastan sitä ajatusta, että lähetystyö olisi jotenkin käännyttämistä. Tai, että, kyllä mä ajattelin sen hyvin pitkälle sitä kautta, että mun vanhempani oli siellä ihmisten kanssa ja oli jeesaamassa asioissa. Siis tehtiin kaivoja, rakennettiin kaivoja ja autettiin.